Tossa sun päivän palkka. Sain No, miten meni? Mitä sanoin, että oli saman verran 20 kuukaudessa. Se on loistavaa. Mutta olis oikeassa. Luonnotin vähän toisenlaista asiaa. Se on vaan hyväksyttävää, että tässä iässä ei enää mitään huippumallikkeikkoja saa. Hei. Sä hoidit hommas paljon paremmin ja uskottavammin kuin joku nuori malli. Haluatko kahvia? Kiitoksesta kannatuksesta. Hyvä. No ei jaksa enää mainostaa, maista itse. Terve. Sullahan tuli tavalla. No toi jos haluatko alkaa saadaan malli. Joka riittää. Todella selkäpaha kalle. Noa! Nousu pois ja kisa oli. Lämmittelee vähän. Se on Samulla jo ihan hullu. Se oli mun molempien kanssa kestäminen. Vaikka noita tästä ollaan juotu. Isätolla oli muuten oikeassa. Se kannattaa olla väleissä, kun ollaan samassa työpaikassa. Totta. Mä en vaan halua, että kukaan loukkaa Peppiä. Mulla ei Pepillä enää mitään. Noa! Lautu Kaljalle sieltä. Voitit joo. Joo, miten se nyt? Se jää näitä voineille. Ei oo hyvä minä nukkumaan tyhjänä.